No niin, moi. Se on Lavi, joka on pelaajatella, moi. Ja oikein hyvää joulua teille kaikille. Ja tässä on teille tämmönen jouluspesiaali. Ja kuten näette, niin meikällä on täällä tonttulakki. Ja tämmönen kovia tonttulakki tuo takana tuollainen töyhtö. Ja tämmöntä komia joulupaitaakin, eli Santa Plus. Ja joo. Ja tosiaan, tämän videon aiheena on, kuten videon nimettä varmaan näittekin, niin joulupukkirousti. Ja meikäläinen on tosiaan keksinyt jo muutamia joulupukkirousteja, mutta paljon mä vielä keksin päästä. Mutta joo, eiköhän lähdetä joulupukkirousti. Elikäs, eiköhän aloiteta. Joulupukkia ei ole edes olemassa. Miettikää. Joulupukkia ei ole edes olemassa. Se ei ole. Kaikki, jotka luulee, että joulupukki on olemassa, niin ei ole. Ei vaan ole. Joo. Ja velvoja. Joulupukki ei ole ruottalainen. Joulupukki ei ole suomalainen. Mitä? Eikö? Ei. Voi voi, kuulkaa lapset ja aikuiset. Joulupukki on oikeasti Turkista. Kyllä. Joulupukki ei ole suomalainen. Ei, ei. Sitten joulupukki tulee mukaan pololla. Ei, mene sekään oikein. Ei. Oikeasti joulupukki tulee Femarilla tai Ladalla. Kyllä, joulupukki tulee oikeasti Femarilla tai Ladalla tai jopa Audilla. Jep, joulupukki, se on vähän niin kuin Oulupukki, koska joulupukki. Ja siihen on Oulupukki. Kyllä. Hei Oulupukki, sulla on iso keppi. Oulupukki antaa ristuilla aina vain Oulupukki antaa ristuilla aina vain tuhmille lapsille. Siis miettikää, miksi vaan tuhmille, koska risulta on hyödyllisiä ihan muille. Muillekin voi antaa risulta, miettikää. Risulta voi esiin tehdä vaikkapa luokio, tai vaikka matkalatikun, niin minkä takia pitää tämä tuhmille lapsille. Tai vaikka risumajaa. Niin, minkä takia pitää tämä ne tuhmille lapsille. Hei, pukki, voisit vähän miettiä. Joulupukki sanoo aina, kun hän tulee, että onko täällä kilttejä lapsia. Hei joulupukki, voit vähän miettiä, että onko täällä välillä kilttejä nuoria ja aikuisia, eikä aina vaan lapsia. Koska, ai, pukki tekee ison virheen. Ja kyllä, joulupukki, sulla on oikeesti oma vekka. Joulupukkia ei ole tosiaan olemassa. Joulupukki on satuhahmo. Koska esim. Coca-Cola Vekka tai joku lapsen ohjelma. Kyllä. Joulupukki ajoi sinäkin sä valettelet. Se on joku oikea hahmo. Ja joo, tosiaan mä voisin kertoa vielä tähän tämmösen toi. Tai... Vaikka te jätetään se ehkä vähän ilmempaa. Joo, ja tässä oli oikeastaan tämä joulupukki prostaan. Koitetaan tälle videolle näin joulun kunniaksi 100 tykkäystä. Kokeillaan saada se. Se olisi aivan mahtavaa saada se 100 tykkäys. Ja kyllä. Eikä mun oikeastaan muuta, että tosiaan
tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Sekä kommentoi alas, mitä jouluperinteitä sulla on ja minkälaisia. Sekä mitä jouluksi tai tänä vuonna lahjaksi. Mä tuun ehkä huomenna tekemään semmoisen, mitä saa joululahjaksi. Ehkä. Ehkä. Ja joo. Joo. Eikö mä oikeastaan muuta. Tosiaan oikein hyvää joulua vielä kaikille. Ja tykkää vielä. Ja se on. Moi moi.